Gaua on vieläkin liian nuori menemään naimisiin. Gaua sai tiedon. Ö, Trako kertoi Gaualle, että haluaisin mennä sen kanssa naimisiin. Ja se on pakko myöntää, mutta hän on ehdottomasti, että jos tulee minun vaimoni, onko tämä selvä Gaua? Ö, Gaua mietti, että no, mä en oikein tiedä. Ja sitten Gaua mietti, että hyvä on, hyvä on. Minä mietin ja Gaua mietti, että hyvä on. Minä suostun sinun vaimoksi, mutta vaikka olen vasta 2000, on vielä 1500 luku ja olen 19-vuotias vampyyrityttö, mutta asiasta kolmanteen ö, on mennyt jo pari päivää ja olen raskaana. Ja sitten Trako sanoi, että tiesin sen, että sinä tulet vielä raskaaksi, mutta asiasta kolmanteen olen raskaana ja sain lapsen, ja, mutta en tiedä hänen nimeä. Hänen nimensä tulee Julia, eli tyttö. Hänellä ihan sinun silmät, Gaua. Ja se on sinä, minun vaimo ja sinä, olet loistava äiti. Mutta tota, en tiedä pystynkö siihen. Kyllä sinä pystyt. Ja menemme pian naimisiin. Ja, mutta olen saanut jo lapsen. Niin, mutta no. No no. Tyttö, lapsi. Ja sinä et loistava äiti, mutta Muista, että siinä on verinäytteitä vielä. Mua. Mutta minua, minua väsyttää nämä veritestit. No, en yhtään ihmettele, sanoi Trako. Kyllä, minä sen uskon, että se ehkä ottaa tänne, että alkaa väsyttämään, kun susta tätä verta niin paljon. Mutta. Entäs sinun veljesi, eli Margus? No, hän voi selvästi huolehtia tyttärestämme ja muista, että minä olen sinun miesystävä, eli minä olen isä, sinä olet äiti Julialle. Mutta, mutta itse asiassa, onko Julia vampyyri? No tietenkin on vampyyrityttö mutta hän ei ole sitten numero, kuten, mutta sinä olet kauan numero ihminen. Sähän tiedät, jos on numero, niin perustuu johonkin olentoon ja sinä olet rakula kauan, mutta no, ei sille voi mitään, että minä nyt olen raskaana, tuin raskaaksi ja sain tytön lapsen ja sinä olet <coughs> isä ja minä olen sinun vaimosi. Ja, mutta olen aina pelännyt sitä, että tapat minut kyllä jonain päivänä. Mutta säästän sinun henkäsi sanoo, etsääkö Gaualle.